Oi, pitkästä aikaa päästään katsomaan vähän sarjoja, vanhoja klassikoita. Ai että, tässä voisi oikein sanoa, että tämä on kompostia aarteet. Tämä on kompostia aarteet. Nyt ollaan vuodessa 2000. Ei mitään, Gary. Mä luulin, että sä tiedät, että ei mulla ole mitään haju. Tämä on ihan ensimmäisiä ohjelmia. Tämä täytyy olla varmaan joku 2000, katso, kun mä oon punakkaposki. Varmaan semmoinen joku 2011 tai 2012 tai jotain semmoista. Joo. Tosiaan kyseessä neljän tähden illallinen. Tämä oli itse asiassa aikoinaan, mä muistan, että näitä neljän tähden illallisia eri vieraiden kanssa, niin tämä oli suosittu. Joo, toisin kuin toi mun nahkatakki tuossa äsken, se ei ollut koskaan suosittu, mutta mä luulin silloin, että se on suosittu. Mutta näitä neljän tähden illallisia tehtiin tosi paljon. Mä otan hiiren pois tuolta näytöltä vielä. Niin. Ota vaan. Ota vaan, vaikka edelleen se siellä. No nyt se lähti jo. Joo, tämä oli ihan ensimmäisiä tällaisia ohjelmia. Tämä oli tosi suosittu ja näissä varmaan kaikki suomalaiset julkikset on vähintään kerran tässä neljän tähden. Terve! Ja tervetuloa peremmälle vaan! Turkulainen kiinteistönvälittäjä Jetro Roostedt tuli tutuksi diiliohjelman kilpailijana, jossa hän eteni aivan loppumetreille. Kyllä. 53 kiloa. Niin vanha nyt on. Jetro lyttää jallit. Ei mä mitään lytänyt. Kansan suosio oli kuitenkin taattu. Siitä osoituksena Helsingin Sanomien vuoden julkkistitteli sekä valinta vuoden turkulaiseksi. Joo. Vuoden turkua, niin sitten tämä varmaan oli joku 2011. No, mun suhde ruoanlaitto on aika vaatimaton. Et mä osaan joitain ruokia tehdä ja mulla on muutama bravuuri ja aha, siinä oikeastaan kai. No, se riittää. Hetkinen, mutta huomataanko me, että mulla on keskijakaus? Joo, huomataan. Tänään Jetron kanssa illallispöytään Aurajoen rannoilla istuutuvat vihreiden kansanedustaja Janina Andersson. Joo, ja Janina Andersson, ihana toivot, sukari. Vielä on toivoa. Ja sitten kuvakaunis Saija Palin. Siinä oli melkoinen ryhmä, kun lähdettiin ruokahommiin. Mutta mitäköhän illan isäntä voisi valmistaa tänään alkuruoksi? Jotain prosettaa, ehkä. Tuskinpa tänään luomua syödään kyllä. Pateita, jotain semmoisia niin kuin pieniä herkkupaloja. Jahas, alkuruoksi Jetro valmistaa gubreeraa, eli... Joo, voi kauhean, mä oon taas unohtanut kaikki tää gubreera, niin mähän tietysti tärinäpäissäni soitin Teemu kokille, Teemulle vaan terveisin. Mitä mä oikein teen? Eihän mä edes tiedä, mitä tuonne gubreera oli. Jahas, alkuruoksi Jetro valmistaa gubreeraa, eli kylmäsavulohta, kananmunaa, sipulia ja mätiä. Kyllä se kylmä savulohi menee, mutta tästä mäti on jätetty pois mun annoksesta. Mä ihan ajan vaikka päivittäin auton kanssa, että mä saan kalaruokaa, koska tosiaan nämä kolesterolitasot, vaikka olenkin hyvässä huippukunnossa, että tänäkin aamu juoksin 15 kilometriä tuossa aamulla. Oho, se on pelkki ylpeä tuossa. Se on hyvässä kunnossa, joo. Mutta kyllä mä vedän pihvinkin, ettei se sitä kiinni, vaan kaikki ruokaa. Eli kerran vielä tässä ohjelman juoni, että siellä joku näistä neljästä tekee ruokaa, muut tulee syömään sinne ja sitten annetaan arvosanat illasta ja ruoasta. Joo, annetaan kaksi arvosanaa. Toinen oppa on fiilis ja tunnelma ja tämmöinen ja sitten toinen oppa on tietenkin sitten ruoka. Okei, joo, kiinnostaa, että kuumeneeksi tunteet. Mutta entä sitten pääruoksi? Mutta mä toivoisin, että mä saisin jotain hyvää naudanlihaa. Eksoottista, ehkä. Niin. Lintua. Tämä riistaa oluessa. Siinä on ankkaa ja pikkasen höystöä ja vähän pyrettä. Siinä on palsternakkapyrettä, tuommoinen pieni nukare. Juuri näin. Eli pääruoksi on ankkaa rosmariinikastikkeilla ja palsternakkapyreitä. Joo, perkele, ja tämä oli ihan liian vaikea resepti mullekin. Mä olin tämän kerran yrittänyt tehdä ankkaa rosmariinikastikkeilla ja palsternakkapyre. Joo. Onkohan tehnyt tämän menyn nyt ihan minulle? Selvästi. No niin, se meni aika hyvin. Kohdalleen. No todellakin. Joo. Vaan mitä yllättävää vieraat uskovat saavansa tänään jälkiruoksi? Jälkiruoka voisi olla. Saherkakku. Saherkakku. No. Normaali täytekakku ja kahvit ja konjakit. Aa, ei hassupä. Mä toivoisin crème karamelleja, mutta en tiedä tuliko sitä. Tuoreita hedelmiä ja sitten on vähän sabajon vahtoa siinä päällä. Tämän illan menu päätetään siis tuoreilla hedelmillä ja sabajon vahtoa. Sabajon vahtoa, joo. Mistä Jetro on repinyt tämän? Niinpä. Sasse. Tämä ei ollenkaan nyt vastaa mun odotuksia, kun siitä niin kuin... Onkohan tämän Saijalle ja mulle suunnitellut tämän menyn? Mulla on vähän semmonen Turkuun. Joo, tää on tosiaan kokki Teemu, niin hän oli antanut mun resepti. Kato toi nahkatakki. Aloitetaanpa hommat lähtemällä Jetron kanssa ruokaostoksille. Mennään ostoksille, joo. Tässä tämä on Hirvesalon taikaa. Kodeli. Aha. Tervehdys.
Pitää pikkukillit. Niin menee. Näin on. Se on muuten Tepsin takki. Niin näyttää olevan logo. Siinä on logo ja se oli upea. Sen sai ostaa johonkin kevyen 1000 markan hintaan. Täältä tultiin niin kuin sovittiin. Joo, no siinä onkin. Kato, muista. Kauppiaa sitten. Tänään ne sitten alkaa, illallisten paikka. Ja gourmet-ruokaa pöytään. Niin, mun vuoro tulla hakemaan hiukan enneksiä ja mä otan tosta varmaan vähän kärryä mukaan ja aletaan purkittamaan. Laatuliha. Laatuliha. Pinaatti oli ja sit meillä oli vielä palsternakkokin. Niitä saa olla 2. Harvempi sitä saa kato kauppia itse viettelemään tuotteet. Turo, terveeseen. Turo, joo, ehdottomasti Turo. Turo taitaa olla vähän isomman kaupan kauppia nykyään tai useammankin. Pinaatti. Kiitoksia. Mihinkä se pinaatti tulee? Mihinkä röpötetään sitä lisukkeeksi. Se on semmonen raikas. Ja jälkiruoksi hedelmiä. Näitä, joo, siihen tulee päärynää, sit siihen tulee appelsiinia, ananasta, vähän omenaa. Ja siinä se itse asiassa kaikki olikin. Ajattelin, mä muistan tuon kantipane. Tiedätkö muuten minkä takia onko toi liivi vai paita? Joo, mulla on sekä että. Mulla on paita ja liivi. Tiedätkö minkä takia kanttiin käytti kaikki siihen? Käyttää varmaan aika paljon vieläkin. No. Se on kato, kun sulla on tommonen keskivartalo, sanottaisiko mun kohdalla vaikea lihavuus, niin se on ainut, mistä saa heittämään 6-7XL. Niin oli aina kiva mennä, kun pullukat tietysti inhoa olla vaatekaupoissa. Niin kantissa jotenkin onnistuu. Tää ei ollut muuten mikään maksettu mainosti. Ja kato, kuin vanha tää on. Tää on 2010 vai? Joo, kaikki oli niinku keskeviä. Niin siinähän se kokki onkin. Kuka sinua on tullut auttamaan tänne? Mua on tullut mun hyvä ystävä Rantase Teemu jeesaamaan ja hän ei oo välttämättä ihan eilisen teidän poikin, että hän on ruokaa tehnyt vähän ennenkin. Mikäs sun tittelis oikeassa elämässä on? Keittiömestarihommia. Oletko itse näin hienot liinat pöytään hankkinut? Jälleen kerran on myönnettävä, että vaimohan nää liian. Mä tykkään, kun tässä on otettu tämän puhuja niinku taustalla selittämään. Se on kiva ja sillä on miellyttävä ääni. Joo. Alkuruoksi oli gubrera. Kerro nyt, miten valmistetaan gubrera? Me leikataan ensin lohi ja kurkku. Mä hoitelen ton pieniksi kuutioiksi. Yeah. Kylmäsavulohi. Kylmäsavulohi korjataan, niin mä luulen, että tää on aika hyvän näköinen tuli tästä. Niin paljon taas aikaa kulunut, ei mitään muistikuvaa mistään. Mä näköjään, mun muistia näköjään semmonen 1,5 vuotta. Mä katsoin, että eikö sulla BMW-kelmo vielä tossa päällä. Sitten on oikeasti 2,5 vuotta. Joo. Kuoritaan perunat ja kuutioidaan. Itse asiassa perunat on jo kuorittu. Tää oli se eilinen alkuvalmistelu. Ja sitten kananmunat ja sama juttu lyödään pieniksi kuutioiksi. Vapaan kananmunaa, joka näyttää kehitettynä tältä. Mut täytyy sanoa, että nyt kun tää on tässä lähes valmiiksi kuutioitu, niin en kyllä pystyisi tunnistamaan, onko vapaa vai onko ollut jossain panteessa. Niin, ei sitä tosta enää tiedä, onko vapaa kananmuna. Hienonnetaan vähän ruohosipulia. Noniin. Se muuten voi olla, että ruohosipuli ei ole. Miten ei ole? Missä se on? Mulla on muuten vahva epäilys, että se muuten jäi hyllyyn. Ruohosipuli on kaupassa. Jos mä soitasin kauppia ja sanoit saatana. Älä sano saatana. Toivotaan, että saadaan johtaja kiinni. Mikä? Ketouden puhelinkin. Mä uskon, että hän soittaa. Me tarvitaan sitä vasta loppuvaiheessa, eikö se näin oo? Ei ollut kosketusnäyttöä silloin. Ei. Sitten me sekoitetaan ne kreemefraisen kanssa, lyödään koko homma sekaisin. Siinä vähän kreemefrais. Kyllä. Ei hyvä näköinen. Maustetaan tietysti ja sitten tarjoillaan saaristoleivän kanssa. Itse asiassa mä aina motkotan joka puolelle, älä saatana työnnä sitä sormea sinne ja maista, kun ota sitä varten lusikka, niin miksi mä itse sortuisin johonkin muuhun sitten? Sanoppas se. Nyt jäätruotaan rosmariinikastike. Joo. Porkkana, palsternakka, salottisipuli, valkosipuli. Joo. Reensattu ihan kunnolla. Joo. Kattilan pohjalla. Sitten lyödään sinne punaviiniin. Semmonen 5 desiä. Joo. Toi on aika hyvä. Joo. Nyt keitetään sitä noin 10 minuuttia. Lisätään siihen vielä noin rosmariinioksat. Sen jälkeen lisätään siihen toi meidän lihaliemi. Joo. Noin litran verran. Ja jatketaan keittämistä 1,5 tuntia. Niin tässä ohjelmassa kai sit sai käyttää kokkiapuna. En mä tiedä minkä takia laittua ääriä. Mä muistan, mä kutsun tietysti tähän huippukokki. Helppoako siinä? Sitä aina hävettää tiedäks, kun ottaa tommosen kokin kotiin, niin. Kun ei oo koskaan niin kunnon vehkeä. Niin. Aina tiedäks semmoset. Joo. Tai kotivehkeet. Niin. Kyllä kun ei työmestari täytyy. No, pitää varmaan tottua. Onks ton keittiömestari vähän mulletti tossa? Villotetaan tota noin ankka ja
Tähän rasvaan vaan kevyesti. Viilu tehdään ankan rintaa, jotta se ei käpristyisi ja samalla myöskin helpotetaan se rasvan sulamista tuossa paistamisen aikana. Toi ei ole hävinnyt telkkarista. Ei, tähän ei öljyä sit tarvita. Ei, ei. Ja kylmä pannu. Joo. Ja kyllä pöydältetään pikkasen pyrettäviä. Kyllä. Kyllä se helposti näyttää käyvän. Kyllä, kyllä. Aiku hyvänäköinen ankka. Itse paistaisin ankarintaa ehkä hiukan pidempään, että siitä tulisi vähän rapeampi. Niin tässä on muuten ollut vaikea tilanne tollekin, kun kokki tekee, niin toinen kokki voi nyt haukkua toista kokkiä. Mutta onhan tää hyvä. Kyllä. Ja se on tosiaan kerrassa. Tuoreiden hedelmien kanssa. Sieltä tulee nyt se joku vaahto. Ei kestä. Aivan mahtava. Mäpä soittelen sulle, miten illallinen meni, Jakka. On syytäkin. Jakka tästä eteenpäin, ollaan päästy. Ruoat alkavat olla viittavaille valmiita ja sillä välin toisaalla vieraat ovat jo matkalla kohti illallispöytää. Niin, sit tultiin tuo pakettiauto aina syöpöttelemään. Mä odotan niinku innolla sitä taloa. Mm. Niin minäkin, koska siis on itse sen kerran niinku suunniteltu. No, teillä on kaikilla kolme aika paineet, koska siis sun sisustusta mä odotan aika lailla. Ja Jetron taloa ja sun myös niinku tämmöistä viivästelysisustusta. Okei. Okay. Toi on muuten kauhean mukava ihminen, toi Janina Andersen. Janinahan kohautti aikoinaan tuota eduskunnassa, kun se alkoi imettää se kesken kaiken. Oliko se sitten vielä minimikku? Joo. Sitä ihmiset kauhisteli perkeleesti. Katkon jälkeen vieraat saapuvat Jetron luokse Turun Hirvensaloon ja illallispöydässä keskustelu lähtee laukkaamaan kiivaan. Kyllä mä voisin periaatteessa, mä joku aamu heräin siihen, että hetkinen, nyt mä onkin homo. ai kamala! No. Nyt mä muistakin, tästähän tuli ihan järkyttävä keskustelu. Ai. Oi, mulla tuli oikein hikipinta. Mitä tapahtuu? No tässähän kato toi Topi möläyttää, kato homoista ja siitä, että jos hänen lapsi oli ja muuta. Mä muistan, että mä meinasin saatana tukehtuu. Katos, tää joo, tää olikin karmea. Eikö se ovikello ollenkaan kiinteistövälikkeä? Onko tää ovikello? Ei. Se on hyvä, että sä oot mukana. Mä en tajunnut toi ovikello. Tervetuloa. Tervetuloa. Joo, tää on 2010, tää täytyy olla jo. Mulla on tänne pieni leipä. Tää on nyt luomumaalaisleipä. Voi kauheeta, ihana. Mä toin tästä maatilatorilta työmatkalta, niin toin sulle. Kiitos kovasti. Tervetuloa. Hei, kiitoksia. Ja morjes. Terve. Pitkästä aikaa. Tässä on vähän. Mä kaadoin ne tuolta. Tyylikäs kukkakimppu. Tässä muuten jos joku diilikattoja muistaa, niin tuollahan nyt se taulu, kun puhuttiin siinä jo jaksossa. Joo, Henna Pohjolan tekemään. Se valitti vuoden taiteilijaksi, jos joo, se oli se taidejaksos, me puhuttiin sit silloin. Oh. Kato, kun mulla on punakat posketkin. Mä itse asiassa valmistan tässä samaan aikaan ruokaa, jahka sitä aina syödään. Että niin kuin täällä on vasta esileikit tehty. No miten sieltä, onko tämä talo niin kuin myynnissä, että onko tämä myyty jo vai onko... No mielellään sun kanssa tästä keskustellaan. Että ne voitaisiin kauppaa hieroa vai? Joo. Ei, tämä ei ole myynnissä. Ei ole myynnissä. Tai siis... Kaikki on myynnissä. Niin, kyllä. Kyllä, on pidetty kaiken. Mutta hei, nyt mä pyydän teidät pöydän ääreen. On alkuruuan kanta. Jälkiruuaksi Jetro tarjoaa vierailleen perinteistä saaristolaisherkkua gobröraa. Aika kauniin näköinen annos, eikö on? Hei, aloitetaan. Yes. Tässä on nyt tarjolla sitten gubröda, eli äijämössö po finska. Ja siinä on vähän lohta ja siinä on vähän perunaa ja siinä on vähän mausteita ja trallallaa. Sitten siinä on pahdettu saaristolaisleipä, laktoositon saaristolaisleipä. Yes. Ja siinä pitäisi olla hyvä meininki. Mä muistan mitään. Pliisua ollakseen oikein kunnon gubröda. Ne ottaa kenellä on. Ei tämä kalja oikein kun sovi tähän niin kuin sopii hienosti. Näin vaan ruuhan. Tämä on vähän etiketti. Ei mitään väliä. Leipä oli erinomaista ja kaikki se miten sinne päällä oli mausteita ja kaikkea mä tiedän muuta, niin se oli ihan ok. Ihan ok. Vieläkö tuo sopinkaan kaveri? Totta kai. Kato, siinä on sankka. Tästä me nähdään. Minkä näköinen kuuluu olla kaikille kotikokeille tiedoksi. Tämän näköinen on valmis. On kyllä hyvä näköinen. Oh. Ankka. On ihan tärkeä. Tätä sanotaan roseeksi. Niin sanotaan, joo. No niin, ankka. Ankka. No mistä minä ankka tuli mieleen? Mä sain tuossa kupitta urheilupasta kiinni tämmöisen. Joo, sä olin itse tänä aamu pyrystetty. Ihanaa, kun sä ollaan vaikuttaa. Mutta täytyy rehellisesti
sanoa, että satana ankka on meinannut ajaa mut hulluun. Tää kivaa katsoa, kato, kun nuori mies tekee ruokaa tästä. Kyllä. Oikein niinku täysillä. Joo, ja sitten tässä on tämmönen herkkusieni pinaattihöystö. Herkkusieni pinaattihöystö. Sä keksit aina joku oman lisän siihen loppuun. Musta oli hauska, kun Jetro hääräsi tuolla keittiössä koko ajan ja siellä oli actionia ja meillä oli ihan mielenkiintoisia keskusteluja sit sillä aikaa. Ja... Kyllä mä voisin perjästi, mä joku aamu heräisin, että hetkinen, nyt mä oonkin homo. Joo, tää, et joku tämä. Ois aika katastrofaalinen. Hei, ei siinä käy niin. Eikö siinä käy? Ei. Mut mä ajattelin sille, ei kyllä mä ymmärrän, että se on varmaan tämmönen synnynnäinen joku tämmönen niinku, jos kerran joku on lesbo tai homo, se on sitä. Mut se, että se pitäisi niinku saada ottaa lapsia ja vihittää kirkossa ja muuta, niin sitä mä kyllä vastustan. Mun mielestä tavallaan niinku... Mä muistan tämän keskustelun, mä pidin turpaani kiinni. Kato, tämmöisistä ei voi tänä päivänäkään puhua. Mulla olisi yksi lapsi. Ja tämä yksi lapsi olisi homo, ja hän haluaisi lapsia, ja mä haluaisin lapsenlapsia. Ja aina kun tuota on kiva ohjelma, niin tämmöinen sitä. Eikö se ole ihan hyvä tämmöistä niin illallisessa, että siinä tuo niin todella tunteet pintaan, että okei, mä otan kurkusta kiinni ja rutistan sua. Mä tykkään siitä, kun puhutaan oikein kunnolla, et ei vaan... Mä oon laittanut takankin oikein päälle, et on pari kolme klapin. Ja te yöltiisi yöspatsas siellä. Mutta ei sitä ruveta homoksi, kun se on niin. Ei kaikki ei, sen maailmassa on niinku muotia, et luomu on muotia ja homous on muotia. Mut siis mä ymmärrän sen pointin, että et sä et varmaan ihan niinku käden napsautuksella tälle, jos sä kuulisit, että nyt sun lapsista on joku näin. Ei. Se ei tapahtuisi. Ei. Aika hyvä kattaus. Täytyy nyt antaa itselleen piste. Niin kuin, että se... Eikö mä veisin sen pojan tämän tytön veisin lääkärille? No niin. Ehkäpä on parasta siirtyä tässä vaiheessa pääruokaan. Joo, ankka, rosmariinikastikkeja ja palsternäkkö. Vieraiden makunystyröitä hellitään tänään ankalla, rosmariinikastikkeilla ja palsternäkkäpyreillä. On hieno annos. Voisit tehdä joskus kotonakin. Ai saakeli, kun saisit ohjeen jostain. Välittömästi ankkaa metsästämään. Kättä pystyy, kenellä on nälkä. Tää tulee ihan kohta. Juoksuu hyvältä. No, tää nyt oli tämmönen. Tällä kertaa. Mä tulin tänne, mulla oli ihan huutava nälkä. Ja mä niinku sit kun on tämmösiä valmis annoksia, eikä oteta itse lisää, niin mä olisin halunnut tavallaan enemmän ruokaa. Ehkä mä olisin voinut syödä vähän enemmän, mut sit ei tarvittu lisää. Niin. Oliko sitä niinku enempistä? Vai et rupeutu sit niinku ankkaan? Joo. Mut ei tää mikä ankka silti on. En. Kalle. Ruutankka. Mä en ankasta tykkää. Mä en ankasta tykkää. Mutta kyllä se niin kuin ankkana oli ihan hyvä. Ankkana hyvä. Morjens. Morjens. Ja terve. Ai kato, poskipara Pete. Ai tässä on joku tämmönen. Joo. Joo, mä otin tämmösen pieni ohjelman numero, niin Pete tuli tekemään taikatemppua. Joo. Mä oon nähnyt paljon niin Peten mentalistitemppuja ja joka kerta noin ihan yhtä ihmeellisiä. Onko? Hep. Sulla on molemmat kädet nyt edessä, sulla on toisessa niistä nokka. Ei se aika vaan muuttuu. Ja minulla ei voi olla tietoa, minkä värinen ei. Se on. Kysyn mä mitä tahansa, niin vastaat aina kyllä. Onko sulla noppa tässä nyrkissä? Kyllä. Tässä nyrkissä? Kyllä. Tässä? Kyllä. Tässä? Kyllä. Tässä? Kyllä. Tää on tyhjä, voit aukasta. Katso mua suoraan silmiin ja kuvittele se väri. Vastaa taas mulle suoraan kysymykseen. Mä koko ajan ajattelin sininen, vaikka mä tiesin, mulla oli se musta. Ja mä ajattelin, mä en ota sitä, mitä mun tekisi mieli ottaa, mä otan ihan väärin ja kaikki. Mistä ne voi? Valkoinen. Kyllä. Vihreä. Kyllä. Näistä kaikista se oli ainut väri, joka on niin sanottu epäväri. Sä oot valinnut mustan nopan, se mulla. Kun mä ajattelin just, että sä et ala sitä, kun ne muut lukivat hauskaa. Kiitos. Hyvä. Ja vielä kerran. Ja sen jälkeen otat päällimmäisen kortin ja liutat. Sitten jallitetaan vielä siihen sukanen toivon. Niin, että kukaan ei näe. Kamera ei näe, sinä et näe. Kukaan ei tiedä, mikä kortti sulla menee. Sehän on semmoinen vanha meemipyysintö pyöristua somessa. Että kun joulupuuro syötiin, että jos löydät manteli saat toivoa. Niin. Toivoa. Niin kuin sukanen toivon. Niin. Oi että. Tää vaan näyttää paremmalta, tiedätkö, mä ikään kuin tunnustelen, mikä sun kortti voisi olla siellä taskussa. Sä oot nostanut niin monta kertaa kuin ja että tästäkin on nyt 15 vuotta aikaa. 14-15, jotain semmoista vuotta aikaa. Äkkiä se menee aika. Tää on ruutukortti. Ei oo ruutukakkonen. Ei oo. Näytä mulle. Nyt töppäsit. Näytä vielä kameralle ja ihmisille. Jaa.
tai kun sun taikuttaa, että kaipa siellä joku peli katossa tai se, että se vei meidän katset jotenkin muualle, että kyllä se joku logiikka kuitenkin löytyy varmaankin, että varmaan. Eikä se mitään yliluonnollista kuitenkaan ole. En minäkään usko. Korttitempuista takaisin keittiön. Tämän illallisen päättää tuoreet hedelmät Sabajon vaahdolla. Avulla on muuten vieläkin nuo astiat. Joo. Tosi hyvää. No tää on tämmönen perussetti. Ihan. Niin tällaista niin tällaista aina joka viikonloppu väännät. Mm-hmm. Niin, mitä sinä Janina pidit jälkiruoasta? Aivan vasta. Se oli ihan super. Käykö niin, että kato, ihan totta, mä olen tuplan tämän. En mä saa lisää tätä. Siis jos mä alan tätä sapaivahtoa sun itteksen tekee, niin ole hyvä ja nosta lompakkosi pöydälle. Joo. No se oli ihan erinomaista kyllä, että mä sanoisinkin siinä, että ei tämä voi olla, että et ole itse tätä tehnyt, tämä ei totta, kyllä täytyy joku muuta homma hoitanut. Ja... Mitä on tapahtunut, eli sä et ole tehnytkin, että huippukokki on tekemässä täällä. Sä oot fluffannut meitä ihan täysillä vai? Hän on ollut auttamassa minua. Nyt se Jetro paljastit jotakin. Kyllä. Sama homma kuin Diileissäkin jatkuu, että pieni on pakko olla. Joo. Mä olisin halunnut, hänkin olisi kärsinyt niin kuin minä eilen siinä stressissä. Aivan oikein. Tämä oli niin vaativa minua, että mulla ei pakko ottaa tähän jeesiä. Onko sä nyt tehnyt niin vaativa? Sun kaarisi itse, saatana kokitsija. Asit johti toisen. Jetro haluaa voittaa, kato. On aika antaa pisteet illan isännälle. Aloitetaan ruokapisteistä. Paljonko tämä illallinen sinulta pisteitä saa, Topi? Kyllä Jetro on pelin pistänyt kovaksi. Mhm. Et ilman apuria vitonen, apurin kanssa kolmonen. Ai niin, se vaan sai noin paskan pisteen tosta joku. Ruoan pisteytys menee nyt sen takia pikkasen alakanttiin, vaikka se maistui tosi hyvältä, mutta Jetro ei tehnyt sitä itse ihan kokonaan. Niin... Ja kato, jos mä muistan, mun ei ollut tarkoitus paljastaa tätä. Mä en tiedä, minkä takia mä menin paljastamaan. Mun olisi pitää turpa kiinni ja sanoa, että mä tein sen. Niin. Jetrolle ruoasta pisteitä siis yhteensä 12 ja sitten vielä tunnelmapisteet. Tunnelma tänään. Fiilis oli hyvä, vapautunut. Juttukin lensi vähän niin kuin henkilökohtaisiin asioihin ja vähän tämmöisiin niin arkaluonteisiin hommiin. Siltä kuulosti. Tämä illan keskustelut oli kyllä ihan tasoa 4. Et mulla oli hauskaa. Mä niin kuin olin kuolla naurusta sen taikurin kanssa, kun se sopi siihen meidän homokeskusteluun. Se hänen juttunsa niin hyvin. Tunnelma mun mielestä oli ihan yhtä hyvä kuin eilen Janinalla, niin mä en voi antaa yhtään huonompia pisteitä kuin sen. No niin, aika hyvät kuitenkin. Ei ihan riitä. Ei riitä läheskään. Onkohan muuten Topi-jakso jossain vielä? Se voisi tsekkaa. Se voisi tsekkaa, jos semmoinen mahtaa löytynyt. Huomenna 4 tähteä pääsevät vierailemaan Toivo Sukarin luonnonkauniilla mykillä. Muistas mitään tämän? Muistan. Kato, kun erinäköisiä kioskit ja kaikki. Mä en vastaa. No lue se sibuli. Sibula. Ei sun ole sibuli ollenkaan. He. Pakko se on se sibuli kerran myykki, niin pakko. Kokkaaminen ei ehkä ole niitä Topin vahvimpia alueita. Kun nyt ensin muistaisi edes kaikkien ruokalajien nimet. Niin mä oon Arti Sokka, keitto. On muuten semmoinen sama hirviö, mä sanoisin, että... Mä oon Arti Sokka, keitto. En mä ikinä kuulu ja grillaaminen sentään sujuu, vaikkakin sekin. Niin on sielläkin saakkana. On sielläkin saakkana. On. Tämmönen pikkupätkä. Huh, kylläpä tota... Pisti taas tunteiden myrskyn pyörimään. Joo. Kun ei muista, niin ei muista tämmösiä. Mitäköhän tämä kesti? Pari, reipas 20 minuuttia. Olisiko ollut joku semmonen? Ja se oli mun mielestä ihan sopiva kesto tuolla kyllä. Joo, tommonen nopea setti on. Jos toi on tullut joskus perjantai-primiin, niin aina aika katsoa 20 minuuttia ohjelmaa. En muista kyllä mihin prime on tullut. Joo. Ihan kiva. Toivottavasti tämä sarja jatkuisi uudestaan. Nythän on kaiken maailman tubettaja ja kaikki tullut niin pirusti, niin siellä on uutta tyyppi. Joo. Siihen aikaan oli varmaan vähän semmoinen, että kun kaikki oli niin kuin nähty, että ei ollut oikein vieraita enää. Joo. Sitten piti olla niin kuin sama paikkakunnat suurin piirtein, että tossakin oli turkulaisia. Joo, kyllä. Ja muuten seuraavat jaksot Jetro-tubeen. Niin, pistetään muuten joku sinne. Joo, käykää tilaamaan Jetin-kanava, niin sinne tulee seuraavia reagointeja ja kaikenlaista muuta hauskaa koko ajan. Jetro-tube. Tää oli Sämpitunen tällä kertaa ja jatketaan. Näihin kuviin ja tunnelmiin. No. Joo, se oli siinä.